No niin, tervepä terve ja kauppakassi videolle ja vähän erilainen kuvakulma kuin normaalisti. Mutta joo, reissumiestä otin vaihteeksi, ei ole ollut pitkään aikaa. Vai oliko sitä? Onhan sitä. No, mutta ei siitä sen. Maitoa kirkikahvin sekkaan. Sitten tämä vakio. Kylmä savulohi, se oli taas loppu. Sitten pari kappaletta näitä tonnikaloja. Ja sitten täällä on keittojuuretta ja kasvisuikaleita. Ja tässä on tämmönen tamaattimurska, tässä on tää niinku yrttiä, mitä tässä on, oregaanoa ja basilikkaa ja tämmösiä. Sitten yksi putsukka tummaa makaronia. Nyt oli tarkoitus sitten tuo ja sitten jompikumpi näistä. Varmaan tuo tilli menee tuohon evää sekkaan. Sitten mulla on tämmönen raijuusto purkki. Niin, se on ihan sitä varten, että mä ajattelin, että vois, kun mä en normaalisti aamupallaa syö, niin vois ottaa aamupalaksi kahvin kanssa tämän. Ainakin testi, että mitenkä sinä käypi. Mutta joo, mitäpäs näille tuli hintaa. Semmonen noin 10 € tuli hintaa näille, että mun ihan tämmönen perus ostoskassi, että noin. Vähän nyt eri paikasta kuvattuna, niin. Mutta joo, ei sitä sen enempää, niin ei muuta kuin seuraavaan videoon taas. Se on näihin tunnelmiin täältä tähän.